Eli hän meni pikkusen eteenpäin asiassa. I asked everyone to tell me about their best case. Hän pyysi kaikkia kertomaan, mikä on heidän paras tapauksensa. Everyone had a story to tell. Kaikilla oli tarina sitten, kertoa sitten tarina. I really wanted to know about their worst case, but I wanted to make it a little easier first. Eli hän halusi tietää, että mikä oli heidän huonoin tapaus, mutta hän halusi pikkusen helpottaa tätä asiaa, eikä mennä niin jyrkästi siihen. By worst case, I don't mean most serious illness. I mean something that you felt you didn't handle correctly. Eli hän ei tarkoittanut siinä, että mikä oli niin kuin kaikkein vakavin tai pahin sairaus, mitä he oli hoitanut, vaan mitä oli tapahtunut, että he ei ollut saanut tuloksia tai he ei voinut käsitellä kunnollisesti. I was completely surprised by Dr. Philip Greenman's answer. Hän oli todella yllättynyt tohtori Philip Greenmanin vastauksesta. He went into great detail about a case that had gone wrong because he didn't communicate correctly to the patient. Eli hän kertoi tapauksesta, mikä oli mennyt pieleen, koska hän ei kommunikoinut tämän potilaan kanssa. He made such a point for me about communication and understanding beyond technique. Eli hän piti siitä tavallaan luennon, mikä oli niin kuin ymmärrys siitä, mikä on niin kuin sen tekniikan yläpuolella. When I've done these interviews, I have told everyone Eli kun hän oli tehnyt nämä haastattelut, kaikki kertoi, that I would not surprise them and put them on Oprah Winfrey if they said something really bad that they regretted later. Eli hän ei pane niitä Oprahin showhun, että jos oli jotakin vastannut väärin tai vähän heikommin. And when I showed Dr. Greenman what he had said a few months later, hän kertoi tälle tohtori Mitchellille, mitä hän oli sanonut muutama kuukausi myöhemmin. I thought for sure he would tell me to edit that out, which would have been fine with me. Hän oli varma siitä, että Mitchell sanoisi, että tämä pitää niin kuin leikata pois tästä haastattelusta. And he said, no, Steve, you keep it in. Ja hän sanoi, että ei Steve, sä pidät sen siellä. I asked everyone, most of these people were very old. Eli hän kysyi näiltä ihmisiltä, ja useimmat näistä ihmisistä olivat aika vanhoja. I asked them what disappoints them about osteopathy today. Eli hän kysyi, että mikä on niin kuin suurin tämmöinen pettymys osteopatiasta tänä päivänä. Dr. Herbert Miller in Indiana, Dr. Herbert Miller Indianasta. He told me about a conversation he had with Dr. Roland Becker. Hän kertoi keskustelustaan tohtori Roland Beckerin kanssa. He said that Dr. Becker told him that osteopathy was a principle that belonged to the world. Eli tohtori Becker kertoi, että osteopatia on periaate, joka kuuluu maailmaan. He said that Dr. Becker said one day this might not be embraced by our own profession. Eli tohtori Becker sanoi yhtenä päivänä, että tämä voi olla, että tämä ei ole kuulu meidän ammattiimme. But that this principle would go on, and that was what was important. Eli tämä periaate menee eteenpäin, ja tämä oli hyvin tärkeä. Certainly this is my experience in the United States. Eli tämä on todellakin hänen kokemuksensa tuolla USAssa. Mr. Kirk told me what disappointed him in the UK. Eli Robin Kirk kertoi, että mikä on hänelle pettymys tuolla Englannissa. He said that osteopathy had become prescriptive. Eli osteopaateista on tullut tämmöisiä reseptejä. He said that osteopaths were trying to reorder disordered function. Eli osteopaateista oli tullut tämmöisiä reseptejä, jotka niin kuin järjestelee näitä toimintahäiriöitä. Now I got to another question that I was very curious about, but I left it later in the interview because some people get weird when you talk about religion. Eli tämä seuraava kysymys oli sitten, minkä hän jätti myöhemmäksi, koska monista ihmisistä tulee aika outoja silloin, kun aletaan puhumaan uskonnosta. So I asked the question in this way. Hän kysyi kysymyksen tällä tavoin. Dr. Still, Dr. Sutherland, and others believed that God was a prime mover.
Tohtori Still, tohtori Sutherland ja monet muut uskoivat, että Jumala oli alkulähde. So, not to challenge anyone's beliefs, Eli se ei ole kaikkien niin kuin haaste uskoa. I asked them, how did they see their role between healing and some sort of prime mover and the patient? Eli hän kysyi, että mikä oli heidän roolinsa paranemisen ja tämän alkulähteen välillä. Dr. Herbert Miller gave me a very straightforward answer. Herbert Miller antoi hyvin suoran vastauksen. He saw his role as using anatomy and physiology to perform technique. Eli hänen vastauksensa oli, että käyttää näitä tietoja anatomiasta ja fysiologiasta saadakseen aikaan tekniikan. Some, like Dr. Bernhardi, Dr. Blackman, Dr. Josephine Rockow, Eli jotkut, kuten tohtorit Bernardi, Blackman ja Rakov, they saw their role as observance, relying on the inherent restorative mechanisms contained within the body. näkivät, että heidän roolinsa oli tämmöinen tarkkailija, jotka tarkkailivat näitä perittyä mekanismia, joka on meidän kropassamme. When I try and think about these different answers, Kun hän yritti ajatella näitä eri vastauksia, and I look for a physical means for healing, kun hän ajatteli tämmöistä niin kuin, fyysistä juttua tähän paranemiseen, we can consider the founder's words that the rule of the artery was supreme. hän tuli siihen johtopäätökseen, kuten tuo meidän perustajamme sanoi, eli tämä verenkierto on kaiken yläpuolella. Didn't AT still tell us that if we increased flow to the body's fluids, that restoration could happen as a result of the body's own inherent mechanisms? Meidän perustajamme kertoi, että kun saadaan nesteet liikkumaan kehossa, niin silloin keholla on mahdollisuus parantaa itsensä. How do we heal people emotionally? Entä sitten, jos puhutaan tämmöisiä, että meillä on emotionaalisia potilaita? Dr. Josephine Rockow, who did extensive work with Dr. Beryl Arbuckle, Ja tohtori Josephine Rako, joka on työskennellyt tohtori Beryl Arbucklen alaisuudessa. she emphasized and showed us picture upon picture Eli hän antoi tämän kuvan, of how Dr. Arbuckle treated children with cerebral palsies in the 1940s and 1950s. hän kertoi siitä, miten tohtori Arbuckle hoiti CP-vammaisia lapsia 40- ja 50-luvulla. In the 1940s and 1950s, 40- ja 50-luvulla children with cerebral palsy were shut-ins. They were housebound. eli siihen aikaan nämä CP-vammaiset lapset, niin ne suurin piirtein pidettiin jossakin kammarin nurkassa. They wore heavy metal braces. They didn't go outside. Eli he pidettiin sisäpuolella, ne ei mennyt talon ulkopuolelle, Almost like having leprosy. melkein kuin olisi ollut tämmöisiä spitaalisia. The pictures she showed me were not of cranial technique applied to these children. Eli juttu, minkä hän näytti, ei ollut kraniaalitekniikka, mitä hän oli tehnyt näille lapsille. The pictures were of her and Dr. Arbuckle having birthday parties for these children. Eli oli kuva siitä, miten hän ja tohtori Arbuckle pitivät synttärijuhlia näille lapsille. Having Christmas parties. Joulujuhlia. Dressing up like Santa Claus. Ja siellä oli pukeuduttu joulupukiksi. For children that didn't have a social life. Ja tämä tapahtui näille lapsille, joilla ei ollut ollenkaan sosiaalista elämää. Dr. Arbuckle's clinic had a handicap-accessible walkway. Eli tohtori Arbucklen vastaanotto oli täynnä tämmöisiä vammaisia käveleviä lapsia. We only have it now in the United States because the government makes us. Eli meillä niitä on sen takia, koska valtio määrää niitä. And we have far too many handicap parking spaces in front of our shopping centers. Eli meillä on liian monta pysäköintipaikkaa vammaisille ostoskeskuksille edessä. For, in many cases, people that just don't feel like walking. Ja nämä on vain näille ihmisille, jotka eivät tykkää kävelemisestä.
Dr. Arbuckle had an engineer create what would be like a cage with wheels for these children to ambulate in. Eli tohtori Becker teki tämmöisen jotkut kehikot, joilla nämä pystyisi vähän niin kuin kävelemään. We all see them today. For those of you who have children, you put your kid in this little cage and they have wheels and they can run around. Eli tänä päivänä niitäkin on näkyvissä, eli saadaan tämmöisiä pieniä kehikkoja, keinuja, joilla pikkulapsia voidaan opettaa kävelemään. Does everybody know what I'm talking about? Okay. Dr. Arbuckle had this made in the 1940s. Ja tohtori Arbuckle teki näitä jo 40-luvulla. For kids that would have been made to lay on a couch all day long. Ja lapsille, jotka olivat kahlittu suurin piirtein sisällä. To me, that's osteopathic. Hänelle tämä on osteopatia. That's a whole person. Tämä on niinku se koko persona. That's not technique. Tämä ei ole tekniikka. If we consider the idea of spiritual, and this brings many different ideas to different people. Jos mennään ajatukseen tästä spirituaalisesta. So I'm going to call spiritual not physical, not emotional. Eli kun hän puhuu spirituaalisesta, hän ei puhu fyysisestä tai emotionaalisesta. Didn't Sutherland say in Osteopathy in the Cranial Field, the first edition, eikö tohtori Sutherland kertonut Osteopathy in the Cranial Field -kirjassaan, joka ensimmäisessä painoksessa, said that God was in the cerebral spinal fluid. että Jumala on selkäydinnesteessä. In the third edition, that has disappeared. Ja kolmannessa painoksessa tämä oli hävinnyt. I think in an effort to be more popularly accepted. Ja tämä oli niinku suositumpi hyväksyntä. And I'm not suggesting that you believe what I believe or what he believed. Eli hän ei ehdotakaan sitä, että uskotte siihen, mitä hän uskoo tai mitä tohtori Sutherland uskoo. I just want to show you the range of beliefs. Eli hän haluaa näyttää, että on monenlaisia eri juttuja, mihin voidaan uskoa. The idea of spiritualism ja idea tästä spirituaalisuudesta certainly has given rise to many osteopaths on todellakin antanut asioita, juttuja monille osteopaateille, whose treatment consists of an observance of these mechanisms jotka hoitavat ja tarkkailevat näitä mekanismeja. And a realization that these same mechanisms will tell them what needs to be done. Ja tämä sama mekanismi kertoo, että mitä pitäisi tehdä tälle potilaalle. So I'm asking you, which is it? Eli hän voi esittää teille saman kysymyksen, mitä se on. Is this function purely physical? Onko tämä toiminta puhtaasti fyysistä? Is it emotional? Is it spiritual? Onko se emotionaalista? Onko se spirituaalista? If you have a physical problem for a long period of time, do you think it changes your emotions? Eli mitäpä luulet, että jos jollakin ihmisellä on pitkäaikainen toimintahäiriö, aiheuttaako se muutoksia emotionaalisesti? If you have emotional problems, jos on emotionaalinen ongelma, not because you're crazy, ei sen takia, että sä oot hullu, but because you suffer a loss, koska sä oot niinku kärsinyt, does this not affect you physically over time? Eikö se vaikuta sinuun fyysisesti? What if we're just observing a placebo? We're not doing anything. Eli jos tarkastellaan vain tätä placeboa, että ei tehdä mitään. Do we just act by our palpation or do we observe until the body fixes itself? Onko se, että vaan näytellään tätä palpaatiota, vaan se, että meidän kroppa korjaa itse itseään? Which is the true way? Mikä on oikea tapa? Did A.T. Still see it both ways? Luuletteko, että A.T. Still näki molemmat tavat? Did he mean something that we haven't been able to interpret yet? Onko se semmoista, mitä ei pystytä tulkkaamaan? Or did he mean for you to figure it out for yourself? Vai oliko se semmoista, mitä hän tarkoitti, että sun itse täytyy se selvittää itsellesi? That each of us would find our own way within osteopathy. Eli että meidän jokaisen täytyy keksiä meidän oikea tapa, miten me voidaan tehdä osteopatiaa. And that would be the best way for us individually. Eli se on paras tapa meille yksilöinä.
I've seen that the masters have done it in every way possible. Eli hän on nähnyt, kuten nämä mestarit tekee sen kaikilla mahdollisilla tavoilla. As I was coming to the end of my questions, I had another personal question. Eli lopuksi vielä hänellä oli tämmöinen henkilökohtainen kysymys. I asked them, did they feel that passion was necessary to be an osteopath? Että uskovatko se siihen, että intohimo on tärkeää, että pystyy olemaan osteopaatti? Many said yes. Hyvin monet sanoivat, että kyllä, Some said no. ja jotkut sanoivat, että ei. But the ones who said no Mutta se, kuka sanoi, että ei, had just as much fire in their voice as the ones who said yes. eli niillä oli yhtä paljon tulta äänessään kuin niillä, jotka sanoivat, että kyllä. I would ask you, Hän, is fire not passion? hän voi kysyä teiltä, eikö tuli ole se intohimo? I asked, what would be the most important for your patient to know, to feel, to experience, or to remember about a treatment with you? Eli hän kysyi, että mikä on kaikkein tärkein potilaille, että mitä heidän pitäisi tietää, tuntea, kokea tai muistaa. I got a whole range of answers. Ja taas tuli hyvin monenlaisia vastauksia. I got one that really resonated with me personally. Eli yksi vastaus todella kosketti häntä henkilökohtaisesti. It was from Dr. Goodman. Ja se oli vastaajana oli tohtori Goodman. Diagnosed with cancer, but before his heart attack, Eli hänellä on diagnostisoitu syöpä, mutta hän ei ollut vielä saanut tätä sydänkohtaa. I said, what do you want them to know, feel, experience, or remember? Eli hän kysyi, että mitä hän haluaa, että potilaat tietävät, tuntevat, kokevat, muistavat. One word, Yksi sana, love. rakkaus. Not in love, but just love. Ei rakkaudessa, vaan rakkaus. When I tried to sum up this whole combination of answers and questions, Eli kun hän yritti monia erilaisia kysymyksiä, I was looking for the holy grail of osteopathy. eli hän haki tämmöistä pyhää maljaa tästä osteopatiasta. One common theme, one set of techniques. Eli yksi yhteinen teema, yhdenlainen tekniikka, One dogma, one ideology. yksi ideologia. There were no common answers. Ei ollut mitään yhdistäviä tekijää, ei yhdistäviä vastauksia. There was one common philosophy. Oli yksi yhteinen filosofia, Too often buried today, liian usein haudattu tänä päivänä, buried among techniques and egos. johon sisältyy meidän tekniikat ja egot. This philosophy is shared by all those that I would say are masters. Ja tämä filosofia on kaikilla näillä mestareilla. What did they all possess? Ja mitä he kaikki kertovat meille siitä, What was the common link or the common thread in all these answers and all these questions? mikä oli yhteinen linkki näihin vastauksiin. Everyone that I have talked to, which at this moment numbers 20, Eli kaikki, minkä kanssa hän on jutellut, näitä oli 20, I found three things. hän löysi 3 erilaista asiaa. Everyone I spoke to had a consummate knowledge of anatomy and physiology. Täytyy olla tieto anatomiasta ja fysiologiasta. People who seemed to talk about energetic, new age kind of models Eli ihmiset, jotka puhuu tämmöisestä energeettisyydestä tai tämmöisistä New Age-jutuista, were just as well studied in anatomy and physiology as those who talked more about mobilization and other types of physical, easier to understand physical modalities. heillä oli myöskin yhtä hyvä tieto anatomiasta ja fysiologiasta kuin niillä, jotka tekivät tämmöisiä fyysisempiä juttuja, mobilisoivat asioita ja niin päin pois. The second thing that they all have, Eli toinen juttu, mikä heillä kaikilla oli, every one of them is passionate. ja kaikilla niillä oli se intohimo. Even the ones who told me they weren't. Vaikka neilläkin, jotka kertoivat, että heillä ei ole. And the third thing they all had and have, it's your turn.
The third thing they all have is compassion. Ja kolmas juttu oli sitten myötätunto. They had knowledge, they had passion, and they had compassion for those who suffer. Eli heillä oli tieto, intohimo ja myötätunto. I found that masters have not traveled one road. Eli he huomasivat, että nämä mestarit eivät olleet matkustaneet vain yhtä tietä, They've traveled many roads, mutta monia teitä, all leading to one truth. ja kaikki nämä johtaa siihen samaan pisteeseen, totuuteen. Years ago, I came to Europe to find people who I thought might think like I think. Eli vuosia sitten, kun hän saapui ensimmäisen kerran Eurooppaan, hän toivoi, että löytäisi samanlaisia ihmisiä, jotka ajattelee niin kuin hän ajattelee. I wanted to find osteopaths who had a similar mind. Eli hän toivoi, että löytyy osteopaatteja, joilla on samanlainen mieli kuin hänellä. In my country, where osteopathy was founded, Eli hänen maassaan, missä osteopatia on perustettu, but for a few, mutta vain muutamat. the trees have withered, Eli nämä puut ovat, lehdet on tippuneet and their roots have been forgotten. ja juuret on unohtuneet. I came to Europe to find out if osteopathy still lived. Kun hän tuli Eurooppaan, hän tuli katsomaan, että vieläkö osteopatia elää täällä. What I found was a home. Hän löysi kodin. And for that, Ja tämän vuoksi I thank you. hän kiittää teitä.